Vaivihkaa hiipii lähemmäs ja lähemmäs sinun. Vähän tullut semmosia niinku... Heti kun ojennat käden, niin se vetää mai. Joo, saman tien. Se vähän ehostelee, kato Juu, sulkia. Niin vähän pitää. Joo. Sä et tiedäkään kuinka sekaisin sä oikeesti oot. Kuukauden päästä sä et koskaan tulis tähän näin. Kaikkea ne hormonit tekeekin. Ei tätä kyllä oikeesti voi uskoa, että tämmönen tapaushemmetti pöllähtää piha. Siinä se möllöttää, minkä möllöttää.